koko salkkarin historian ensimmäinen lausahdus oli, että minä hänen valita, niin osaisiko tästä päätellä, kuka sen sanoi? Herra, toihan oli hyvä kysymys. Minä hänen valita. No Ulla mä veikkaan, joo. No kukakohan muu kuin Ulla Taalasmaa? Ulla Taalasmaa. Ulla Taalasmaa. Onko se Ulla? Onko se Ulla Taalasmaa? On. Ulla. Oikein. Tunnet vaimosi. Kyllä, valitettavasti. Eikö siis oikein hyvin. Kyllä mä äitini tunnen. Jos saisitte näytellä jotain muuta sarjahahmoa ihan tältä 25 vuoden ajalta, niin onko mielessä joku tietty? Ei saa siis olla itsensä valitettavasti. Olisin kyllä sanonut heti itteni, mutta Lasse Sievistä mä voisin näyttää. Mulla on sama. Syppää, Karja. Mua kuvattiin alussa, jos tällaisen salaisuuden voi paljastaa, niin mua kuvattiin alussa Aaron rooli. Jaaha. Oiskohan se Onni vauva? Mä voisin sitä nähdä. Se olisi aika rentoa varmaan. Joo, eikä tarvitsisi niinku repliikkejä opetella, kun se ei osannut vielä puhua sen. Musta tuntuu, että mä olisin Kari. Tää oli tämmönen 25-vuotias lohko. Olisi hauska niinku tavallaan vetää se staili niinku ehkä johonkin semmoiseen toiseen suuntaan. Niin yksi jakso, silleen, Karina. Niin, kyllä todellakin. Jotenkin sillä rasselit kädessä ja bensaa naamassa. Jotenkin vetää bissejä ja lerssiä. Jos ihan kenen tahansa salkkarit hahmon elämän voisitte ottaa niin kuin omalle kohdalleen 25 vuoden aikana, niin onko ketään, ketä tulee mieleen tässä lennosta? Kari on aika suosittu. Voi herra varjele. Siis, Kari on suosittu, okei. Okay. Kyllä se olisi varmaan joku Aki Nikkinen. Joo. Se on tosi suosittu. Karikin on myös toinen 9 päiväksi. Totta. Joo. Mutta Aki Nikkinen on niin, se on sellainen pahis, niin mä haluaisin elää hetken sen elämää. niinku, siis nämä ihmisethän on niinku, siis hyvänä aika, siinä ajassa ne on monet jo moneen kertaan kaapattu ja raiskattu ja vaikka mitä, niin ei kyllä niinku soisi sitä pahimmalle vihamiehellenikään. Kukahan se semmonen Hannu Hanhi siellä olisi, jolle käy aina hyvin silleen. Sillä kaikille tahtoo käydä vähän aina niin kuin salkkarin teemaan kouluun. Kukahan se olisi? Mun hahmo, se on aika silleen, sillä menee silleen suht hyvin kuitenkin, niin ehkä mä ottaisin oma hahmon. Se on hirveän vaikea sanoa. Kyllä mä Ismo on hyvä tyyppi, että rakas. Tämä on vaikea kysymys. Ehkä Aaro Vaalanne. Oikeesti. Pahiksen elämä voisi olla aika mielenkiintoista, kun itse on niin hyvissä. Siis, no ainakin hyvin kiinnostava elämä olisi, niin jos vaihtaisi vaikka Aki Nikkisen kanssa. Tosi niin tapahtumarikas, mutta kyllä kaikilla hahmoilla on jotain huonoakin meneillään, niin ehkä silleen kiinnostavin niin olisi Aki Nikkinen. En kyllä itse asiassa haluaisi olla Aki Nikkinen, mutta silleen se kuulostaa kyllä vähän kiinnostavalta.